Ensimmäinen jono sanoo kili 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 kili. Toinen jono sanoo brum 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 brum. Ja kolmas koli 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 koli. Mikäs tähän keksittäisiin komentalo sana eli toiminnallinen osa? Takki. Liikkeelle. Joku semmonen. Nää pari ruudun väliä koitetaan. Eli ensimmäinen jono kili kili kili. Toinen jono brum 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 brum. Ja kolmas jono koli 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 koli. Ei kauhean nopeasti, mutta sillä koli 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 koli. Kili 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 brum brum brum. Tankki! Lepo. Eli komeno toiminnallisella osalla liikkeelle. Tankki lähtee liikkeelle. Tankki! Liikkeelle. Kili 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 tehdään silleen, että se kili kili koli koli sanotaan vähän hiljempaa ja se brum brum sanotaan oikein kovalla äänellä. Kokeillaan muutama väli vielä. Lepo. Tankki! Liikkeelle. Kili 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 kili. Eli vielä vähän hiljempaa se kili koli. Kokeillaan vielä muutama.